mennään itse asiaan, eli käsitellään vähän käyttäjäkokemusvirtualisointia ja sitten käsitellään tarkemmin semmoista teknologiaa kuin UEV. Ja tosiaan vähän mitä tässä tullaan nyt käsittelemään, niin tosiaan ensin mennään tähän käyttäjäkokemusvirtualisointiin, että mitä se oikein on ja mitä sillä pyritään saavuttamaan. Ja sitten ihan heitellään muutamia teknologioita, joilla tätä kyseistä asiaa voidaan toteuttaa. Ja sitten tosiaan toisena päivän isona aiheena on toi User Experience Virtualization, eli lyhyeltä nimeltään UEV, joka on Microsoftin tällainen, sanotaanko käyttäjäkokemusvirtualisointituote. Ja käydään ihan läpi, että miten se toimii, mitä se tekee ja mitä teillä pitää olla, että te voitte UEVtä käyttää. Tähän alkuun ihan kerron itsestäni nopeasti, eli nimi on tosiaankin Suompään Aku, työskentelen Centero Oy:ssä ja paikkaa pidän täällä Kuopiossa. Ja tosiaan 2011 vuodesta lähtien olen Centerolla tehnyt näitä hommia ja pääasialliset jututhan on sovelluspaketointi, sovellusjakelu ja sitten siihen liittyvät koulutus, YMS-jutut. Oma erikoisosaaminen haluaisin sanoa, että se on tällainen kuin että sovellusten tuotteistaminen eri teknologioilla. Olisi sitten MSI-paketointia, sovellusvirtualisointia jollain tekniikalla, no vaikka asennuspattien tekeminenkin kuuluu tähän alueeseen. Mutta siinä melkein tärkeimmät asiat itsestäni. Ja katsotaan, jos saan slaidia vaihdettua. Noin, nyt se rupesi tottelemaan. Ilmeisesti aina kun joku heittää chattiin jotain, niin meikäläisellä tämä slaidin vaihtaminen vaikeutuu, mutta ei aina tässä häiritä. Joo, eli ennen kuin mennään itse käyttäjäkokemusvirtualisointiin, niin käsitellään vähän virtualisointia yleisesti. Eli käyttäjäkokemusvirtualisointihan ei ole todellakaan mikään kokonaisvaltainen virtualisointiratkaisu, vaan se on yksi tekniikka, jossa virtualisoidaan yhtä tiettyä asiaa. Ja tähän on selkeyden vuoksi halunnut sitten listata tällaisia erilaisia yleisiä tekniikoita. Eli yksi juttu, mitä tehdään hyvin paljon, on käyttöjärjestelmän virtualisointi. Ja varsinkin palvelin puolella tehdään tätä. Eli ajetaan samassa raudassa useita käyttöjärjestelmiä, on tämmöinen karkea esimerkki. Toinen hyvin paljon käytetty ja pitkään olemassa ollut virtualisointitekniikka on työpöytävirtualisointi. Eli puhutaan tällaisesta keskitetystä palvelimesta, jonka työpöytiä jaetaan käyttäjien käyttöön. Tai sitten yksittäisiä sovelluksia sieltä keskitetystä palvelimesta. Ja hyviä esimerkkejä tästä teknologiasta on Microsoftin Terminal Server tai nykyään RDS ja sitten Citrixin erilaiset ratkaisut. Sitten myös tällainen kolmas paljon käytetty teknologia on sovellusvirtualisointi, jolla sitten tarkoitetaan yksittäisten sovellusten virtualisointia ja eristämistä muista ympäristöistä. Aku. Kerro. Sellainen tähän väliin, että tuolla ei ainakaan pariotyypille näy tuo esitys, niin pitäisikö kokeilla sellaista, että pistät stoppia esitykseen ja sitten käynnistät sen uudestaan sen jaa. Että jos se pian taikatemppu mikä auttaisi, katsotaan, että jos ei se sitten jeesaa, niin sitten ei voi mitään, että sitten kannattaa vaan yrittää tehdä rejoinia siellä, mutta se ei nyt äsken sekään kyllä auttanut. Mutta jos tämä pian auttaisi, kokeillaan. Kokeillaan sitä. Joo, tässä voi olla osasyyllinen se, kun meikäläinen veivasi niitä äänilaitteita ja lensin pihalle ja takaisin. Niin. Mutta kyllä se suurimmalla osalla käsittääkseni kuitenkin näkyy, että ne... No onko? Nyt mulla ainakin rupesi taas näkyy uudelleen. Mennään näillä. Jos ei jollakin näy, niin ei oikein maha sit mitään. Joo, ja tää esityshän voidaan jakaa vaikka tämän jälkeen sitten. Niin juurikin näin. Pääsee näkemään. Ja viimeistään nauhoitteessa ainakin sitten toivottavasti näkyy nämä kaikki. Yes. Mutta tosiaan
tämän kalvon pointti oli se, että on olemassa erilaisia tapoja tehdä virtualisointia, ja käyttäjävirtualisointi on nyt yksi tämmöinen tapa tehdä virtualisointia. Se ei ole kokonaisvaltainen ratkaisu, vaan sillä toteutetaan yhtä asiaa. Sitten eteenpäin. Ennen kuin voidaan puhua siitä käyttäjäkokemusvirtualisoinnista, niin on hyvä käsittää, että mitä tällä käyttäjäkokemuksella tarkoitetaan. Eli käyttäjäkokemus on Windows-maailmassa tai missä tahansa käyttöjärjestelmässä, niin on käyttäjän henkilökohtaisia tiedostoja ja sitten mahdollisia asetuksia. Ja Windows-maailmassahan nämä asiat tallennetaan käyttäjän profiilikansion alle, joka nykyaikaisissa Windowsissa löytyy tuommoisen Users-kansion alta, jossa jokaisella käyttäjällä on oma kansionsa. Lisäksi jokaisella käyttäjällä on oma rekisterihaara, jonne hänen esimerkiksi sovellusasetuksia tallennetaan. Ja tätä kyseistä haaraa kutsutaan Current User-haaraksi. Ja yleensähän käyttäjät tallentaa tiedostoja työpöydälle tai sen Documents-kansioon tai jonnekin muualle. Niin nämä kaikki kansiot sijaitsee tuolla käyttäjän profiilikansiossa, se Users-käyttäjänimen alla. Lisäksi sinne siis tallennetaan myös näitä työpöytäasetuksia, selaimen suosikkeja ja sitten yksi semmoinen tärkeä huomioitava juttu on, että yleensä kolmannen osapuolen sovelluksetkin osaa sitten tallentaa asetuksia näihin kyseisiin sijainteihin. Ja ihan otetaan semmoinen nopea käytännön demo tässä meikäläisen koneella, että mitä tässä halutaan tarkoittaa. Eli oli puhetta, että on se tietty kansio käyttöjärjestelmässä, jossa on ne käyttäjän tiedostot. Ja täältä kun lähdetään katsomaan, niin itse asiassa omalla koneella, niin kun mun käyttäjätunnus on tuommoinen hieno kuin Suon Pak, niin tämän alta löytyy mun omat tiedostoni. Ja esimerkiksi täältä vaikka Documentsista löytyy kaikkia mun tärkeitä töitäni, mitkä mä haluan säilyttää. Ja sitten esimerkiksi, jos mietitään sovellusasetuksia, niin jokaisessa profiilissa on tämmöinen AppData-kansio, jonka alta sitten me löydetään sovellusten omia tallentamia asetuksia. Ja esimerkiksi tätä kansiolistaa kun katselee, niin siellä on Notepad++, Mozillaa ja näin eteenpäin. Eli sovellukset tallentaa tänne tietojaan. Sitten toinen sijainti oli tosiaan se rekisterissä oleva Current User-haara. Niin, katsotaan se vielä tuosta nopeasti. Eli täältä kun lähdetään katselemaan, niin Regeditissä löytyy ihan tämmöinen Current User-niminen haara, jonka alla on rekisteriarvoja. Nämä kaikki arvot on tosiaan aina käyttäjäkohtaisia. Eli kun käyttäjä tekee tänne jonkun muutoksen, niin se tallentuu ainoastaan kyseiselle käyttäjälle eikä kellekään muulle. Niinpä tänne yleensä tallennetaan sitten sovellusten omia asetuksia, jotka halutaan käyttäjäkohtaisesti. Ja esimerkiksi tässä nyt vaikka täällä on tämä Videolan avain, niin täältä löytyy VLC Media Player-nimisen ohjelman asetukset. Ja kuten huomataan, niin täällä esimerkiksi määritellään kieliasetus kyseiselle sovellukselle. Kyllä. Mitä se sitten tarkoittaa, että minkä takia näitä halutaan jollain tavalla huolehtia, tai miksi on tärkeää, että nämä pysyy jollain tavalla tallessa? Niin lähdetään tuon VLC Playerin kautta vaikka demoamaan sitä asiaa, että minkä takia se on tärkeää. Niin käynnistän tuosta VLC Playerin. Niin lähdetään katselemaan tätä mediasoitinta, niin kuten tuosta rekisteristä jo mainitsinkin, niin siellä on kieliasetus, niin huomataan, että tämä kyseinen sovellus on nyt suomenkielinen. Eli mä oon tehnyt itse tässä sovelluksessa valinnan, joka määrittää valikoiden kielet suomeksi. Ja se on tallentunut tonne mun omiin tietoihin. Demotaan tässä vielä sitten, että mitä tapahtuu, kun käyttäjä menettää
nuo kyseiset tiedot. Eli täältä kun lähdetään katsomaan tuosta, hävitetään toi VLC-kansio, joka sisältää tuon VLCn asetuksia. Ja lisäksi hävitetään toi kyseinen rekisteriavain. Ja sen jälkeen käynnistetään Media Playeri, joka siis, tämä nyt demoaa sellaista tilannetta, että käyttäjä ei ole määritellyt mitään asetuksia. Esimerkiksi meni jollekin toiselle koneelle käyttämään Media Playeria. Niin heti huomataan, että tämä huutelee erilaisia juttuja, ja lisäksi tämän sovelluksen asetukset on erilaiset. Ja tämähän nyt on mulle hyvin raskas tilanne käyttää tätä Media Playeria, kun tämä ei olekaan niillä asetuksilla, millä mä toivoisin sen olevan. Eli tämä on tämmöinen pieni juttu, mutta tietyissä tilanteissa äärimmäisen arvokasta, että nämä asetukset on käyttäjällä aina niin kuin hän on sen viimeksi laittanut. Kyllä, siinä nopeasti hieman, että mitä se käyttäjäkokemus on ja millä tavalla, tai minne se Windows-käyttäjässä menee ja millä tavalla esimerkiksi sieltä tietojen menettäminen vaikuttaa käyttäjään. Mennään asiassa eteenpäin. Eli millaisia ongelmia tämä aiheuttaa, tai ennemminkin se, että näitä asetuksia ei saadakaan sitten käyttäjän mukana liikkumaan. Eli oletuksenahan nämä tallennetaan jokaiselle yksittäiselle PC:lle nämä asetukset. Niin ongelmia tosiaan on ne, että sovelluksia tai tiedostoja käytetään eri alustoilla. Eli ei ole mitenkään poikkeuksellista, että käyttäjä siirtyy vaikka jollekin toiselle organisaation PC:lle, kirjautuu sinne ja rupeaa käyttämään sitä VLC Media Playeria. Ja nyt se ei olekaan sen kielinen, kun se hänellä tähän saakka on ollut, niin hän on ihan hukassa sen kanssa. Tai sitten hänen omat dokumenttinsa eivät ole siellä. Sitten muita tilanteitahan on luonnollisesti tämmöiset, että halutaan käyttää niitä samoja sovelluksia esimerkiksi kotikoneella, tabletilla tai kännykässä. Sitten tällainen ei ehkä juuri se juttu, mihin käyttäjäkokemusvirtuaalisuudet on tarkoitettu, mutta osittain saattaa ratkaista tilanteita. Niin oma työkone ei ole ikinä ikuinen. Eli teidän työasema saattaa hajota jossain vaiheessa. Kiintolevy hajoaa sieltä, niin noi kaikki käyttäjän asetukset ja tiedostot häviää sen myötä. Tai sitten kun uusitaan koneita, eli käyttäjältä viedään vanha kone pois ja tuodaan uusi tilalle, niin oletuksenahan ne käyttäjän asetukset on siinä vanhassa koneessa. Jollain tavalla yleensä halutaan siirtää vähintään ne dokumentit sieltä uuteen paikkaan. Tai sitten niitä asetuksiakin jollain tavalla. Pahimmillaan toi menee sillä, että on asentaja, joka vie sen uuden koneen ja sitten katselee vanhasta koneesta, että mikä se VLC Media Playerin kieliasetus oli ja hinkkaa sen sinne uuteen koneeseen kohdalleen. Sitten käyttöjärjestelmäpäivityksissä, niin silloinkin saattaa tulla eteen se, että menetetään se vanhan käyttöjärjestelmän asetukset. Eli jos se uusi käyttöjärjestelmä asennetaan niin sanotusti puhtaasti siihen koneeseen, eli vanha käyttös tuhotaan sieltä alta kokonaan pois. Toki näihin on erilaisia ratkaisuja, millä tavalla näitä ratkoa. Eli käyttäjäkokemusvirtualisointihan ei ole ainoa, eli erilaisissa käyttisasennuksissa on mahdollista ottaa käyttäjän profiilit alta ja näin eteenpäin. Mitä se käyttäjäkokemuksen virtualisointi sitten oikein on? Niin ensimmäinen asia, mitä se tekee, niin se tallentaa käyttäjän asetukset keskitetysti. Eli oletuksenahan nuo asiat tallentuu sille kyseiselle Windows-koneelle, jossa te niitä asetuksia teette. Mutta erilaiset käyttäjäkokemusvirtuaaliset ratkaisut niin tekee yksinkertaisesti sen, että tallennetaan jonnekin verkkoon ne käyttäjän asetukset välittömästi tai sitten jonkinlaisen synkkausmenetelmän kautta. Ja hyvää tuossa on se, että sillä saavutetaan se, että ne asetukset liikkuu laitteelta toiselle. Ja ne
esimerkiksi yleensä naitetaan käyttäjän AD-tunnukseen se liikuttelu. Ja käyttäjätyytyväisyyden kannalta, niin tässä on hienoa se, että käyttäjä pääsee aina tuttuun ympäristöön. Eli siellä on aina se oma tuttu turvallinen taustakuva takana ja näin eteenpäin. Ja myös se, että käyttäjän ei tarvitse joka kerta tehdä sitä Outlookin allekirjoitusta sinne esimerkiksi uudestaan, kun kone vaihtuu tai asennetaan uudestaan. Sitten on myös tämmöinen, että pienentää riskiä menettää arvokkaita tietoja. Tämä nyt ei tietenkään ole mikään idioottivarma varmuuskopiointiratkaisu, mutta tietyllä tapaa. Tuossa nyt tietenkin äkkiä ajattelee, että mitä väliä on jollain VLC Media Playerin kieliasetuksella ja näin eteenpäin. Mutta esimerkiksi itselläni tuossa kattelin, niin mulla on FTP-klientissa tallessa tiettyjen kumppaneiden FTP-saittien salasanoja, mitä mulla ei ole missään muualla. Jos mä menetän ne, niin sitten pitää tehdä aikamoinen ympyrä, että mä saan taas ne kaikki salasanat selville, että mitkä ne nyt taas oli. Toi on kyllä itselleni semmoinen, että pitäisi hoitaa kuntoon, ettei ne ole pelkästään siellä FTP-klientin asetuksissa, mutta tämmöisiä esimerkkejä voi olla. Että siellä voi olla yllättävänkin tärkeitä juttuja siellä käyttäjän asetuksissa tallessa. Ja se tässä pitää sitten huomioida, että käyttäjäkokemusvirtualisointi ei ole tarkoitettu siihen, että te pakotatte käyttäjille jotain asetuksia. Eli jos te haluatte, että teidän vaikka Firefoxien kotisivu on joka paikassa sentero.fi, niin sitä ei käyttäjäkokemusvirtualisoinnilla kannata toteuttaa ja ei pystykään toteuttamaan, vaan ton tyyppiset asiat toteutetaan sovelluspaketoinnilla. Eli te määrittelette siihen Firefoxin asennuspakettiin sen, että jokaisella käyttäjällä on kotisivuna sentero.fi. Ja sitä kautta viedään tämmöisiä yrityksen linjan mukaisia asetuksia, joita te ette halua, että käyttäjät muuttavat. Käyttäjäkokemusvirtualisoinnin tavoite on tallentaa niitä käyttäjän töitä ja itse tekemiä muutoksia sovelluksen asetuksiin. Millaisia teknologioita on, millä me voidaan tätä käyttäjäkokemusta toteuttaa? Niin tässä heti nähdään sitten ensimmäisenä on aktiivihakemiston työkalut. Eli tietyllä tapaa tämä käyttäjäkokemusvirtualisointi ei ole mikään hirveän uusi juttu. Tämä on ennemminkin nyt vaan keksitty tämmöinen virtualisointitermi tälle. Eli AD:ssa on hyvin pitkään ollut roaming-profiilit. Puhutaan suomen kielessä kelluvista profiileista. Tämän ideahan on tosiaan se, että AD:ssa määritellään käyttäjätunnukselle verkkosijainti, minne tallennetaan se käyttäjän koneella oleva profiili. Ja aina kun käyttäjä kirjautuu jollekin koneelle, niin sieltä verkkosijainnista käydään hakemassa sitten se käyttäjän profiili. Ja kun käyttäjä kirjautuu pois, niin muutokset käydään viemässä sinne verkkosijaintiin. Toinen kelluvien profiilien jälkeen tullut teknologia tuohon AD:hen on tämmöinen kansio-ohjaus, eli folder redirection. Ja tämän idea on se, että me voidaan esimerkiksi GPO:lla sanoa, että käyttäjän documents-kansio niin onkin todellisuudessa joku levyjako. Eli kun käyttäjä kuvittelee kirjoittavansa siihen koneen documents-kansioon, niin todellisuudessa se tiedosto meneekin tonne jonnekin palvelimen levylle. Sitten tuossa kansio-ohjauksessa niin hyvin usein hyödynnetään tämmöistä Windowsin ominaisuutta kuin offline folders, joka mahdollistaa sen, että me voidaan väliaikaisesti kirjoittaa noita kansio-ohjattuihin kansioihin koneelle paikallisesti. Ja sitten ne tiedostot kirjoitetaan sinne palvelimelle, kun sinne on taas yhteys. Sitten muita tapoja toteuttaa tätä käyttäjäkokemuksen virtualisointia on erilaiset pilvipalvelut. Eli ihan yksinkertaisimmillaan OneDrive tai Dropbox. Niitä voitte sinne viedä, käyttäjät voi viedä tiedostojaan sinne. Ja sitten riippuen millä tavalla he näitä kyseisiä tuotteita käyttävät, niin pääsevät niihin tiedostoihin muualtakin käsiksi. Sitten Windows-käyttöjärjestelmässä ihan itsessään on nykyään tämmöinen Windows Sync Settings. En nyt viimeisintä nimeä tälle tekniikalle muista, mutta
kasista lähtien on tällainen ollut mahdollista. Ja ensin alkuunhan toi oli Windows Live-tunnuksen takana oleva ominaisuus, ja tässä ihan viime kuukausina taisi tulla Azuren kautta mahdollisuus synkata myös tuohon organisaatiotunnuksellaan noita Windows-käyttöjärjestelmän asetuksia. Ja sitten kolmannen osapuolen sovelluksissa, niin niissä on tämmöisiä omia synkkausominaisuuksia. Eli esimerkiksi Firefoxilla pystyy synkkaamaan Firefoxin asetuksia. Näissä kaikissa on tosiaan huomioitava se, että nämä tiedot sitten menee tuonne jonnekin pilveen. Ja esimerkiksi nämä esimerkit, mitä mulla on, niin jokainen tarvii sitten omat tunnuksensa. Eli Windowsin Sync Settings vaatii live-tunnukset, Firefox Sync vaatii Firefox Sync-tunnukset ja näin eteenpäin. Sitten erilaisissa VDI-ratkaisuissa on omia profiilihallintaratkaisuja. Eli esimerkiksi Citrixillä on profiile-diskit, en mene vannomaan tuosta termistä, mutta tuohon suuntaan. Ja sitten tosiaan Microsoftin omassa RDS:ään pohjautuvassa VDI:ssä niin on User Profile Disks-niminen toiminto. Ja nämä on ihan fiksuja, eli niissä käyttäjän profiili kirjoitetaan erilliselle virtuaalilevylle, ja aina kun käyttäjä kirjautuu palveluun, niin hänelle kytketään tämä virtuaalinen levy, jonka jälkeen hänellä on se profiili käytössä. Huonoa näissä on se, että näitä ei pysty esimerkiksi sitten käyttämään kyseisen VDI-järjestelmän ulkopuolella, eli esimerkiksi käyttäjän omassa työasemassa. Sitten on olemassa myös kolmannen osapuolen tämmöisiä profiilihallintajärjestelmiä, ja yksi tämmöinen ehkä kuuluisin esimerkki näistä on AppSense, jolla on varsinkin tuolla Keski-Euroopassa on hyvin vankka asema. Ja tällä esimerkiksi pystytään toteuttaa se, että käyttäjän profiilia pystytään hallitsemaan niin, että se voidaan liikuttaa sitten Citrixin ja työasemien välillä ja niin eteenpäin. Sitten päästäänkin tähän itse päivän aiheeseen, eli UEV. Ja mikä tämä UEV on? Tässä heti alkuun pitää sanoa se, että tuossa katsottiin niitä eri teknologioita, että on tosi monia eri tekniikoita, jotka tekee näitä asioita. Ja itse asiassa vähän kun tuossa listasin noita, niin huomattiin, että jonkun tekee vain jotain juttuja. Eli oli vaan sellaisia, jotka toimii vain VDI:ssä, ja sitten oli esimerkiksi semmoisia, jotka vaan ohjaa niitä käyttäjän dokumentteja ja näin eteenpäin. Ja UEVkaan ei ole kokonaisvaltainen käyttäjäkokemus virtualisointituote, vaan UEV synkronoi käyttöjärjestelmän, työpöytäsovelluksien ja Windows Store-sovellusten asetuksia. Eli tällä ei pystytä synkronoimaan esimerkiksi käyttäjän dokumentteja, eli siihen pitää sitten käyttää jotain muuta tekniikkaa. Ja se mikä tässä UEV:ssä pitää huomioida, niin tämä synkronointi ei ole kranttu sen suhteen, että onko kone virtuaalinen tai fyysinen. Eli näiden asetusten synkronointi onnistuu niiden välillä. Ja sitten myös tämmöinen hieno ominaisuus on, että näiden sovellusten asetuksia pystytään synkronoimaan paikallisesti asennettujen, eli tällä tarkoitan esimerkiksi MSI-paketoitujen perinteisesti asennettujen sovelluksien, virtualisoitujen, eli käytännössä tässä tarkoitetaan AppV-paketoituja sovelluksia. Ja sitten keskuskoneilla olevien sovellusten kesken, eli puhutaan tämmöistä Remote App-sovelluksista. Ja tuohon samaan laariin menee sitten Citrix-ympäristöt ja näin eteenpäin. Eli tämä ratkaisu ei ole mitenkään riippuvainen jostain tietystä ympäristöstä. Ja millä tavalla tämä toimii, niin tässä tosiaan tietoja synkronoidaan siinä vaiheessa, kun käyttäjä kirjautuu koneelle tai riippuen tilanteesta siinä vaiheessa, kun sovellus käynnistetään tai sammutetaan. Eli tässä ei esimerkiksi ajauduta siihen ongelmaan kuin roaming-profiilissa, että joutuu odottamaan ihan äärettömän kauan, että ne tiedot synkronoituu sille koneelle. Vaan tässä synkataan kamaa sitä mukaan, kun niitä tarvitaan. Eli esimerkiksi tuossa kirjautuessa tuodaan ne käyttäjän työpöydän asetukset.
ei tuoda esimerkiksi yksittäisten sovellusta, vaan se synkronointi tapahtuu sitten vasta siinä vaiheessa, kun käyttäjä esimerkiksi käynnistää sen Mozilla Firefoxinsa. Lisäksi tämä tekniikka tukee offline-käyttöä, eli ei ole tarvitse olla koko aikaa yhteyttä siihen synkronointikeskukseen. Puhutaan nyt vaikka sellaisesta paikasta. Ja mainitsinkin jo, että käyttäjän tiedostoja ei tässä synkronoida, eli puhutaan pelkästään sovellusten ja käyttöjärjestelmän asetuksista. Millä tavalla tämän kyseisen tuotteen saa hankittua, niin sen saa tosiaan hankkimalla tuon Microsoftin AMDOP-paketin. Ja tässä vaiheessa on heti kommentoitava sellainen juttu, että tämä AMDOP-paketin hankinta voi mennä nyt tulevaisuudessa mielenkiintoiseksi. En nyt sano, että tuo AMDOP-paketin hankinta on vaikeaa, mutta tuossa vähän aikaa sitten Microsoft ilmoitti esimerkiksi, että Appv, joka myös kuuluu tähän AMDOP-pakettiin, tullaan integroimaan Windows 10 käyttöjärjestelmään, jonka jälkeen Appvn käyttöön tarvitsee Windows 10 Enterprise-lisenssin ja se on siellä sisään rakennettuna. Niin Tämä tulee olemaan nyt mielenkiintoista, että onko UEVn kohtalo samanlainen. Tällä hetkellä siitä ei ole mitään ilmoitettu, että jollain toisella tavalla tultaisiin toimimaan. Mutta mielenkiintoista nähdä, miten homma etenee. Tällä hetkellä tosiaan pitää olla AMDOP-paketti hankittuna UEVn käyttöön. No niin, eli lähdetään vähän purkamaan sitä, että millä tavalla tämä UEV toimii. Eli tuossahan jo aikaisemmin tuli puhuttua, että tämä toimii erilaisissa ympäristöissä. Se voi olla VDI, se voi olla terminal-serveriympäristö, tai sitten se voi olla ihan perinteinen työasema, missä tämä toimii. Ja mitä tähän tarvitaan, niin päätelaitteelle tarvitaan UEV-client-niminen ohjelmisto. Ja tämä clientin tehtävä on sitten se, että se huolehtii niiden sovellusasetuksien tallentamisesta ja siirtämisestä tällaiseen settings-storage-nimiseen paikkaan, joka käytännössä on teidän ympäristössä SMP-levyjako. Toinen mahdollinen sijainti, mitä tämä tukee, on tämmöinen, puhutaan eksternaalista, joka tarkoittaa käytännössä jotain tämmöistä pilvipalvelua, kuten OneDrive tai Dropbox. Eli tällaiseen voidaan myös ohjata tämä Settings Storage. Toinen ei-pakollinen palikka tässä ympäristössä on Settings Template Catalog, jonka tarkoitus on se, tai jonka tehtävä on jaella näiden sovellusten asetustempleittejä näille klienteille. UEV-klientti tosiaan hoitaa tässä kaiken työn, eli nuo levyjaot on pelkästään ihan normaaleja levyjakoja teidän ympäristössä. Ja UEV-klientti, sille pitää kertoa noiden kummankin paikan sijainti. Ja järkevin tapa sen konfigurointiin on sen klientin asennuksen yhteydessä. Eli karkeasti mitä tässä tapahtuu, käyttäjä kirjautuu työasemalle, UEV-klientti pyörähtää, käy tutkimassa Settings Storagesta, löytyykö käyttäjälle asetuksia. Ja jos löytyy, niin se lataa ne sinne paikalliseen työasemaan, kirjautumisen yhteydessä käyttäjärjestelmän työpöytäasetukset, esimerkiksi käyttäjän työpöydän taustakuvan. Sitten kun käyttäjä käynnistää esimerkiksi Mozilla Firefoxin, niin jälleen kerran klientti tutkii sitten Settings Storagea, että onko siellä asetuksia ja sen mukaan sitten ottaa ne työasemalla käyttöön. Sitten kun käyttäjä esimerkiksi sulkee sen sovelluksen, niin siinä vaiheessa tuo UEV-client sitten tutkii, että mitä on muuttunut ja kirjoittaa tiedon tuonne Settings Storageen. Sitten tuo Template Catalog toimii taas sitten sillä tavalla, että sinne tallennetaan näiden sovellusten asetuksia. Ja UEV-client käy vain lukemassa tuota kyseistä katalogia, että löytyykö sieltä jonkun sovelluksen templateä, jota klientti ei ole itseensä vielä lisännyt. Ja jos löytyy, niin se lisää sen itseensä. Eli
todella yksinkertainen toteutus tässä. Käytännössä tarvitaan yksi levyjako ja klientin asennuspääte laitteisiin. Sitten tietenkin esimerkiksi jos halutaan kolmannen osapuolen sovelluksia hyödyntää tätä tekniikkaa, niin me tarvitaan näitä UEV-templateja, joissa luonnollisesti esimerkiksi me pystytään auttamaan, miten niitä luodaan sitten. Tosiaan tuossa kuvassahan oli, että on olemassa tämä katalogi, mutta se ei ole pakollinen. Niin tosiaankin tämä UEV-klientti jo oletuksena sisältää tiettyjen sovellusten asetusten synkronoinnin. Käytännössä sinne klienttiin on sisään rakennettu näiden kyseisten tuotteiden template. Ja mitä ne on? Niin tosiaan Office 2010 ja 2013 löytyy oletuksena sieltä klientista. Sitten Internet Explorer 8-11. Ja niistä suosikit, kotisivu, välilehdet ja palkit synkronoidaan tässä. Windows-sovelluksia, Laskin, Notepad, WordPad, hyvin tärkeitä asioita. Esimerkiksi Notepadin fonttihan on äärimmäisen tärkeä synkronoitava asia. Sitten Windows Appsit, eli minä tunnistan nämä aina enemmän Modern Appseina. Eli näiden asetukset synkronoituu automaattisesti. Verkkotulostimet synkronoituu paikasta toiseen. Ja jos käyttäjällä on verkkotulostin oletustulostimena, niin sekin synkronoituu. Sitten erilaiset Windowsin asetukset synkronoituu, kuten taustakuva, kansioasetukset, kieliasetukset. Mahtavinta tuossa on se, että nyt voi laittaa kansioasetuksia, että näytä aina pääte jokaisessa tiedostossa, eikä sitä tarvitse aina laittaa joka paikassa uudestaan päälle. Maailman ärsyttävin oletusasetus, mitä tiedän Windowsissa. Yes. Sitten vähän näistä settings-templateista, joka mahdollistaa sovellusten asetuksien synkronoinnin. Eli tuossa oli äsken lueteltuna ne templateit, joita voidaan asentaa sinne UEV-klienttiin. Ja se template-katalog ei tosiaan ole ainoa vaihtoehto. Eli yksi vaihtoehto on, että me vaan PowerShellillä komennetaan sitä UEV-klienttia, että otatte sitä uusi template. Lisäksi SCCM 2012 mahdollistaa noiden templateien jakelun. Ja sitten tosiaan kolmas vaihtoehto on tämä template-katalog, jota se UEV-klientti osaa itse lukea. Mistä näitä templateja saa? Niin esimerkiksi netissä on löytyy paljon ihmisten itse tekemiä templateja ja tämmöinen Microsoftin TechNet Gallery-niminen paikka, niin sieltä löytyy pitkä lista ihmisten tekemiä templateja ja lisäksi Microsoft julkaisee tuolla omia templateja. Eli tuossa huomasitte varmaan, niin ei ollut esimerkiksi Office 2016 ja Office 2007 templateja oletuksena, mutta tuolta TechNet Gallerysta löytää ne. Sitten toinen vaihtoehto on, että luotte ne templateit itse tai teetätte ne jollakin. Ja templateit tosiaan sitten, tai jos päädytte siihen, että te teette niitä templateja, niin siihen on olemassa sitten oma työkalunsa, jonka nimi on UEV Generator. Ja sillä tosiaan pystyy luomaan sovelluksesta tämmöisen templatein. Sen toimintaperiaate on aika lailla samanlainen, jos verrataan esimerkiksi tämmöisiin, jos olette nauhoittavaa paketointia tehnyt, niin samalla tavalla. Eli te kerrotte, minkä sovelluksen asetukset halutaan tähän templateen laittaa, ja sen jälkeen tämä työkalu pyytää teitä käynnistämään sen sovelluksen. Ja sitten kun se sovellus on käynnissä, niin tämä työkalu tutkii, että minne se sovellus kirjoittaa käyttäjän profiilissa ja current user rekisterissä. Ja sen perusteella sitten tämä generaattori luo semmoisen templatein, josta voi tutkia tai jonka perusteella sitten UEV-client osaa siirtää ne oikeat tiedot. Toi kuulostaa aika helpolla, mutta tietyissä tilanteissa tuossa tulee haasteita. Eli esimerkiksi kun tekee noita templateja, niin se tosiaan toi generaattor tallentaa ainoastaan
ne sijainnit, mitä siinä, sanotaanko generoinnissa, hiplaillaan. Eli jos teidän sovellus tallentaa asetuksia jonnekin muualle kuin siinä, kun te olette sitä templatea luonut, niin niitä ei automaattisesti tuoda sinne templateen. Ja esimerkiksi kun tein Firefoxille tuota templatea, niin mun eka versio oli sellainen, että se osasko se synkronoida kotisivuasetuksen, mutta ei mitään muuta. Ja se johtui siitä, että mä en siinä templatea luodessani niin käyttänyt sitä sovellusta lainkaan. Mutta sen jälkeen mä tein niin, että mä käynnistin sen Firefoxin siinä generoidessa ja kävin kaikki asetukset läpitte sieltä Firefoxista. Niin sen jälkeen tämä generaattori ymmärsi, että hei, nämä kaikki asetukset pitää ollakin tässä mukana. Eli tuommoisia asioita pitää huomioida sitten näitä tehdessä. Sitten voidaankin mennä demoon ja ensimmäisenä voitaisiin katsoa vähän, että millä tavalla UEV käyttäytyy. Ja tuosta. No niin. Käydäänpäs ensin vähän täällä vaklailemassa. Eli tässä mulla on nyt tämän mun hienon 2 koneen ympäristön domain controlleri ja mä oon luonnollisesti tänne tehnyt tämmöisen levyjaon, mitä sitten käytetään tämän UEVn storena. Ja täällä esimerkiksi nyt administrator-niminen käyttäjä on tallentanut asetuksia. Eli jokaiselle käyttäjälle luodaan oma kansio UEV-klientin toimesta luonnollisesti. Ja sinne tulee tämmöinen piilokansio kuin settings-pakakes. Ja minkä takia toi on piilokansio, niin yksi suositus on, että tämä kyseinen levyjako olisikin käyttäjän kotihakemisto AD:ssä. Niin sen takia siitä on tehty piilotettu, ettei se näy käyttäjälle heti automaattisesti. Ja täällä on sitten kansioituina erilaiset asetukset. Eli tuosta nimistä pystytään jo päättelemään, että tämä on Notepadin asetukset ja näin eteenpäin. Kyllä. Sitten mennään katsoa sieltä itse työasemalta, että miten se sieltä päin näkyy. Saanko mä ton piiloon? Nyt onkin haaste. Noniin. No niin. Kirjaudutaanpa tänne työasemalle, jossa minulla on tällä hetkellä asennettuna UEV-klientti ja konfiguroitu tallentamaan käyttäjän asetuksia tuohon kyseiseen levyjakoon. Ja millä tavalla UEV-klientti näkyy loppukäyttäjälle, niin se löytyy täältä try-ikoneista. Ja käyttäjä pystyy katselemaan tämmöistä Company Settings Centeriä, mistä hän esimerkiksi näkee sitten, että mitä käyttöjärjestelmän asetuksia tällä hetkellä synkronoidaan. Lisäksi hän voi painaa Sync Now-näppiä, jolloin asetukset synkataan saman tien. Lisäksi hän näkee yksittäiset sovellukset, joiden asetuksia synkronoidaan. Ja kuten nähdään, niin me voidaan tehdä niin, että me päätetään, että Excelin asetukset synkataan, mutta Wordin ei. Eli se ei ole, esimerkiksi Office ei ole yksi kokonaisuus. Ja näitä kaikkia asetuksia pystyy GPOlla sitten hanskaamaan. Eli jos te ette halua, että käyttäjä näkee tätä Company Settings Centeriä, se pystytään piilottamaan. Jos te ette halua, että käyttäjä pystyy muuttamaan näitä, että minkä sovelluksen asetuksia synkronoidaan, se pystytään estämään. Ja sitten jos te haluatte estää, että mitä Windows-asetuksia synkronoidaan, niin sekin pystytään estämään. Tehdään tässä vaiheessa semmoinen demo, että muutetaan vähän tämän laukkasen vaikka taustakuvaa. Terohan on aina halunnut, että hänen taustakuvansa on vaikka tällainen. Ja sitten mitäs muuta tehtäisiin. Tehdäänpä tuosta vaikka semmoinen, että aukaistaan
IE. Käydään täältä vaikka muuttamassa optionsseista tuosta noin. Centero.fi. Noin. Suljetaan toi IE. Käynnistetään tästä. Joo, eli siellä on kotisivuna on centero.fi ja tämmönen hieno taustakuva. Jep. No niin, nyt Tero päättää kirjautua ulos koneeltaan. Tuosta ottaa logoffin. Ja demotaan tilanne, että Teron kaikki asetukset häviää. Eli kirjaudutaan tähän koneelle vaikka, kirjaudutaanpa sinne domainin adminina, kun en muista paikallista. Noin, ja käydään deletoimassa sieltä Teron profiili. Joka siis käytännössä tarkoittaa sitä, että Terolta häviää esimerkiksi noin kotisivuasetus, taustakuva ja näin eteenpäin. Eli tässä nyt demotaan se tilanne, että miltä se näyttää käyttäjän näkökulmasta, kun hän kirjautuu koneelle, jossa hänen asetuksiaan ei vielä ole. Katsotaan, selvitäänkö ilman demoefektiä, joka siis tarkoittaa sitä, että mikään ei toimi. No niin. Eli nythän Windows luo ihan tyhjästä uuden profiilin tälle käyttäjälle, koska siellä ei profiilia ollut ollenkaan. Sen takia kirjautuminen kestää hetken aikaa pidempään. Ja nyt huomataan tässä ensimmäisenä se, että esimerkiksi taustakuvahan on nyt eri. Täällä rupeaa UEV-klientti lähti nyt käyntiin, että hetkinen, että mitäs täällä on tekeillä tällainen käyttäjä. Niin, se automaattisesti vaihtaa taustakuvan oikeaksi, kun kerkiää niin sanotusti. Ja sitten kun laitetaan tuosta käyntiin toi selain, niin sinnekin on nyt valunut oikea toi kotisivu. Kyllä, ja tämän jälkeen käyttäjähän on paljon tehokkaampi, kun hän on siinä kotoisessa ympäristössä, eli pääsee helposti Centeron sivuille ja on sitten nätti taustakuva. Toisena juttuna mä voisin nopeasti näyttää teille UEV-generaattoria, jos meillä on aikaa. Vai onko siellä kysymysten suhteen? Ja tässä sen verran sitten kuitenkin, että ei tuolla nyt ole tullut kuin Markukselta yksi kysymys tähän mennessä, mutta että kuitenkin pysytään jollain tavalla. Joo. No niin, katsotaan nopeasti miltä tämä templateien tekotyökalu näyttää. Eli tässä nyt haluan sanoa tässä vaiheessa, että tämähän on nyt kaikkien oppikirjojen vastainen tapa toimia, eli mä käynnistän tässä omalla koneellani tämän generaattoria rupean tässä tekemään. Eli tässä generaattorissakin niin pätee ne samat jutut kuin nauhoittavassa paketoinnissa. Eli kun luodaan se template, niin se kuvittelee olevansa aina sitten sellaisessa ympäristössä, missä se on tehty. Eli jos esimerkiksi kansiorakenne muuttuu tulevaisuudessa tai niin eteenpäin, niin tämä ei ole välttämättä pätevä systeemi. Tai se template ei ole enää pätevä. Mutta katsotaan nopeasti, miten tämä toimii. Eli tällä työkalulla voidaan muokata niitä templateja tai luoda niitä. Ja luonti lähtee aika simppelisti käyntiin, eli meidän pitää määritellä sovellus, jolle me halutaan se template tehdä. Ja se määrittely tapahtuu niin, että me näytetään sen sovelluksen exe, johon me halutaan se luoda. Ja otetaan esimerkiksi Firefox. Ja tästä kun me lähdetään eteenpäin Nextillä, niin toivottavasti pysytte mukana, vaikka uokki
pärähti tossa, niin tämä työkalu automaattisesti käynnistää sen kyseisen exen ja rupeaa nyt tutkimaan koko ajan, että mitä tämä sovellus tekee. Eli tuossa vähän aikaisemmin jo kerroinkin, niin tässä vaiheessa kun esimerkiksi Firefoxia laittaa, niin kannattaa käydä näissä kaikissa valikoissa, jotta se Firefox käy kirjoittamassa tai lukemassa niitä asetustiedostoja, joihin nämä kyseiset jutut on tallennettu, että ne tulee mukaan tähän templateen. Ja sitten kun te olette hiplailun niitä asetuksia, jotka näette tärkeiksi, niin sulkekaa sovellus, jonka jälkeen tämä sitten tutkii hetken aikaa, että mitä siellä nyt on tapahtunutkaan, ja sitten loppujen lopuksi sanoo, että ollaan etsitty kaikki ja on aika jatkaa matkaa. Ja seuraavaksi pystytäänkin sitten katsomaan, että mitä kaikkea se huomasi tässä kun sitä sovellusta käytettiin. Ja tässä ekassa vaiheessa me ei pystytä pahemmin ottaa kantaa näihin asetuksiin. Me ainoastaan voidaan päättää, että me ei haluta jotain tuonne messiin. Mutta otetaan nyt kaikki asetukset, mitä sinne halutaan. Tässä Edit Template-näkymässä me sitten voidaan ruveta ottaa kantaa näihin eri asetuksiin. Eli me voidaan rekisteriavaimia muokata esimerkiksi. Eli me voidaan ottaa tätä tai ottaa tähän templateen ollenkaan mukaan, tai sitten me voidaan vähän muokata sitä. Eli me voidaan määrittää, että ainoastaan tämän avaimen alla olevat arvot tulee. Tai sitten tämän avaimen alla ja kaikki sen alla olevat avaimet lasketaan mukaan. Tai sitten valita yksittäinen asetus sieltä. Joku tietty stringi, mikä liikutetaan ja mitä ei. Eli ihan pikkutarkallakin tasolla pystytään määrittelemään, että mitä synkronoidaan ja mitä ei synkronoida. Sitten kannattaa heti huomata Firefoxin tapauksessa, eli Firefox luo tämmöisen jokaiselle uniikin kansion, jokaiselle käyttäjälle, joka on tossa. Eli jos mä käyttäisin tätä templatea tämmöisenään, niin tämä ei toimisi muissa koneissa, koska muilla ei ole tätä kyseistä kansiota, vaan niillä on joku muu. Niinpä esimerkiksi tässä tapauksessa kannattaisi tehdä niin, että vetäsee ton pois ja määrittää tuohon, että include subfolders. Niin sen jälkeen se katsoisi tämän kyseisen tiedoston jokaisesta ton kansion alikansiosta. Yksi tapa olisi myös sitten se, että ei määrittäisi mitään tiettyä tiedostoa, vaan pistäisi tuonne yhden kansion, että tutki kaikki tämän kansion alla olevat tiedostot, että synkronoi ne kaikki. Mutta siinäkin on sitten sellainen juttu, että täällähän nyt liikkuu mukana esimerkiksi jotain errorilogeja ja tällaisia muita konekohtaisia juttuja. No esimerkiksi tuo install time, niin sehän on konekohtainen juttu. Niin crash-reportti vielä kaiken lisäksi. Niin välttämättä te ette halua synkronoida tällaisia juttuja. Ja muutenkin kannattaa miettiä tässä tilanteessa se, että ei synkronoi turhaa dataa. Koska sehän, vaikka nämä on pieniä faileja, niin sehän aina sitten tietyllä tapaa hidastaa sitä käyttäjän koneen käyttöä aina jonkun verran. Jos siellä synkataan vaikka joku 5-giganen cert8.dp-tiedosto, mitä käyttäjä ei oikeasti tarviikaan. Niin tässäkin voidaan tehdä semmoista optimointia ja excludausta niin kuin paketoinnissakin. Ja tosiaan tiedostoissakin pystyy tekemään niin, että joku kansio tutkitaan tai synkronoidaan kokonaisuudessaan, tai sitten voidaan määrittää, että joku tietty tiedosto synkronoidaan. Ja sitten voidaan määrittää niin, että kaikki ton kyseisen kansion alikansiot myös synkronoidaan. Tai jos mä tekisin näin, niin ja noin, niin kaikki tämän Profiles-kansion alla olevat blocklist.xml-tiedostot synkronoitaisiin, oli ne sitten missä tahansa kansiossa. Mutta kun ollaan tyytyväisiä, niin painetaan Create ja tietenkin tallennetaan tämä epämääräiseen temppiin, jossa on loputtomasti kaikkea. Ja nyt meillä on luotuna
template, joka me voidaan sitten jaella klienteille. Esimerkiksi sen settings template-katalogin kautta. Tai sitten PowerShellillä sanoo UEV-klientille, että asennu ja näin eteenpäin. Jep. Siinä oli mun UEV-generaattorista käytännön demo. Nyt voitaisiin katsoa niitä kysymyksiä, jos niitä oli. No sä voit varmaan sitten chattiruudusta itsekin tsekata tuon Markuksen kysymyksen nyt. No yleisin skenaario on kyllä ollut se, että se on toi käyttäjän AD-kotihakemisto. Eli että se on ohjattu sinne. Se on ollut hyvin semmoinen yksinkertainen tapa toteuttaa se. Mutta tosiaan toi esimerkiksi jos käytetään OneDrivea, niin sehän nyt sitten teoriassa mahdollistaa sen, että UEVtä voidaan käyttää ilman AD:ta. Mutta tässä vaiheessa on pakko sanoa se, että Microsoft ei tue tämän käyttämistä ilman, että kone on AD:ssa. Mutta voin kertoa, että se toimii myös ilman sitä. Kyllä. Katsotaan, sä vielä ottaa chattiruutu. Miten se tehtäisiin OneDriveen? Yksinkertaisesti siinä klientin asennuksessa sanottaisiin, eli siihen on semmoinen esivaatimus, että pitää olla esimerkiksi OneDrive-klientti asennettuna koneelle, eli teillä on tiedosto, tai Windowsin tiedostoselaimessa on näkyy se OneDrive-kansio, joka voi olla esimerkiksi missä tahansa, mihin te määritätte sen. Esimerkiksi mulla se on D-OneDrive ja jotain. Niin sitten vaan siinä klientin konfiguraatio määrittää, että tallenna se aina tähän sijaintiin. Ja tietenkin siinä sitten kannattaa funtsia joku semmoinen hyvä muuttujasysteemi, ettei se mene rikki sitten, jos yhdellä koneella se on D-OneDrive ja toisella joku toinen. Eli se ei ole se, esimerkiksi se OneDriven käyttö ei ole mitään korkeita matematiikkaa, että se vaan ainoastaan ohjataan siinä koneella siihen kyseiseen kansioon, missä se OneDrive-kansiot on synkattuna. Jees, tuleeko sieltä vielä lisää kysymyksiä joltakulta mieleen? UNC-polku käy. Ja se on, jos teillä on esimerkiksi joku SMP-levyjako, niin silloinhan sitä ehdottomasti kannattaa käyttääkin. Mutta sitten tuossa OneDrive-käytössä, niin sehän ei ole minkään UNCin takana. Okei, tuleeko muita ajatuksia vielä sille mieleen, kommentteja tai kysymyksiä? Saa toki ottaa yhteyttä meidän suuntaan sitten myöhemminkin, jos aihe rupeaa kiinnostamaan enemmän. Että ei siinä varmaan sen kummempia. Ja tosiaan näinhän tuo oli, että nykyään hankinta menee vielä silleen, että APV kuuluu tähän MDOP, eli Microsoft Optimization, Microsoft Desktop Optimization Packiin, ja sehän tulee nyt Windows 10 myötä aina automaattisesti, jos Windows 10 hankitaan ylläpidon kanssa, niin se kuuluu siihen mukaan. Et siinä mielessä hankinta on ikään kuin nyt jo hieman helpottunut, kun siitä ei tarvitse erikseen enää sitten maksaa, jos se ylläpito. Mutta ei tässä varmaan sen kummempia. Me kiitetään Akun kanssa osallistujia ja palaillaan asiaan.